Sä oot hyvä soittamaan. Tiedätkö, mikä tää laulu on? Joo, joulu ja juhlaö. Hei, avattaisiko tän päivän luukku? Avataan vaan. Avataan varovasti. Mitähän siellä tänään tulee? Kuka sinä olet? Minäkö? No, minähän olen Joosef. Ja tiedättekös, minulle on tapahtunut tässä hyvin ihmeellisiä asioita. Ensinnäkin minä olen menossa naimisiin tällaisen ihanan tytön kanssa. Hän on kaikista suloisin tyttö, mitä olen koskaan tavannut. Mutta sitten tapahtui jotain kovin omituista. Nimittäin tämä minun morsiammeni, hän odottaa vauvaa. Eikä hän ole minun lapseni. Minä en ole koskenutkaan häneen, en edes sormellanikaan. Tämä sai minut kovin murheelliseksi, mutta minä en kuitenkaan halua saattaa Mariaa häpeää, joten ajattelin, että jätän hänet niin kuin ihan kaikessa hiljaisuudessa vaan. Mutta sitten minä näin ihmeellisen unen, ja tässä unessa minulle ilmestyi enkeli. Oikea enkeli! Kyllä. Oikea enkeli. Ja tämä enkeli sanoi minulle, että älä pelkää, sillä lapsi, jota Maria kantaa, hän on Jumalan poika. Tiedättekö, mitä se tarkoittaa? Me saamme viimein kauan kaivatun Messiaan tänne. Ja tämä Messias on tuleva asumaan minun kodissani. Ja kaiken lisäksi, minä en menetäkään Mariaa, vaan hänestä tulee minun rakas vaimoni.